Markku, me ollaan synnytty uudestaan, merenneitoina. Me ollaan, Johannes, manaatteja. Okei. Eli meillä ei ole mitään yliluonnollisia kykyjä vai? Ei ole. Meillä on jopa vähemmän ihan luonnollisia kykyjä kuin silloin, kun oltiin ihmisiä. Eli ei voida esimerkiksi ajaa fillarilla? Ei voida. Kaiken voi korvata, paitsi elämän. Elä se. Pohjola-vakuutus. Elämää, elämää.